Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 7 pelaamista sormutella morjensta. Ja viimeksi jäätiin tänne mahtavaa lumimaisemaan, tänne Icicle Inn. Ja muistaakseni, joo, Icicle Inn on oikeastaan tämä koko alueen nimi, ja ei pelkästään niinku tämä kyläpahasen. Ja offscreenä tosiaan, tuossa taisi jo vähän sen vilahtaakin. Vilahtaa? Okei, nyt tuota niin taas ihtiä niskasta kiinni. Niin, elikkä offscreenina vaihtoin itselle uuden ryhmän kanssa ja rupes tuntumaan, että nyt lähdetään äijäporukalla muuten pieksämään kaikki viholliset. Otettiin Cloudy, Vinsky ja Sid. Ja equipmenteitä voisi kahtua. Täällä löytyy Cloudilla se uusi hieno ostettu Organics-ase, sitten Aurora Armlet. Drains Cold Attack, kylmiä hyökkäyksiä, drainaa, ottaa niistä itselle energiaa. En oo ihan varma, tuleeko hirveästi se hyöty, mutta enämpikin tulee hyöty tuosta Magic Defensestä ja tavallisesta Defensestä. Ja sitten Protect Against Berserk Fury Sadness, eli tuo Peace Ring, mikä saatiin silloin aika päiviä sitten. Sitten löytyy Vinsky, meidän päämaagi oikeastaan, jolla on Ribboni. Sitten Wizard Bracelet, joka saatiin tossa, no muistaakseni jopa viimeinen, tuo edellinen jakso siitä Genovan taistelusta. Taisi olla. Joo, jos en nyt väärin muista. Sitten kävin myöskin offscreeninä vähän sen gilejä laittamassa palaamaan. Kävin ostamassa kaikille uudet aseet tosiaan täältä Icicle Innistä. Ja myöskin Lariat-niminen ase Long Range Weapon Vinskille. Paitsi Sidille en ostanut, koska se nyt oli huonompi mitä tämä. Ainakin nyt tällä hetkellä. Siinä oli vähemmän materiapaikkojakin. Ja muutenkin, kun meikäläinen tekee Vinskistä tähän ryhmään sen päähyökkääjän, että on eniten attack poweria, niin kuin tässä Power Wrist antaa plus 10 strength. Niin tosiaan Dragonlancen pidetään ekuippattuna ainakin toistaiseksi. Ja Dragon Armlet löytyy myöskin sitten Sidiltä, ja ihan huvin ja urheilun kannalta. Nyt vielä pikaisen tässä näytetään, että Cloudilta löytyy materioina Cover, Counter Attack, sitten nämä samat Absorb-materiaat, sitten Odin ja Long Range. Täällä ei tainnut kyllä mitään muutoksia tullakaan, en ole ihan varma. Sitten löytyy All Time ja 2 HP plussa, eli se on meidän enämpikin iskuja vastaanottava tankki. Tavallisia fyysisiä hyökkäyksiä ottaa melko massiivisesti itseensä vastaan. Ja joo, sitten aina kun pystyy, niin hyökkäilemään. Ja sitten tosiaan Vinsky, meidän maakina, niin täältä löytyy Elemental Fire-aseesta, sitten Revive, Seal, Deathblow, ihan nyt huviin ja urheilun vuoksi laitettiin, ei muutakaan keksinyt, ja Comet! Tuo pitää ruveta näyttää, ja ehkä päästään taistelemaan. Sitten Wizard Braceletista löytyy All Barrier, All Restore sekä All Heal, ja Magic Plus ja MP Plus. Niin pysyy maagilla taikavoimat kohillaan. Sidiltä sitten löytyy täältä Dragon Armletista Fire, Lightning, Earth, Poison ja All Gravity. Elikkä no, noita nyt tuskin hirveästi tulee näitä käytettyä, mutta kunhan ne nyt siellä aapeta kerran. Sitten löytyy hirviä läjäsummoneita. Löytyy Kyata, Ifrit, Ramuh, Titan, Shiva, Bahamut ja Chocomok. Ja vaikka, että jos näistä jotakin käytetään, niin se on Bahamut. Ja sitten löytyy myöskin luck plus 10%. En tiedä miksi. Ei vaan enää tullut mitään mieleen, mitä muuta tuohon olisi voinut laittaa, niin laitetaan tuo. Ja olikohan muuta muutoksia. Joo, PHS:n kanssa tuli pyörittyä offscreeninä myöskin, että vähintään jokainen hahmoista, jotka tuolla reservissäkin on, niin ovat nyt vähintään se 40 levelisiä. Ei ole sellaisia uskomattomia level-heittoja, niin kuin esimerkiksi Cloudio 47, ja sitten jotkut, vaikka esimerkiksi Tifa oli 36, jos en väärin muista, eli 10 leveli heitto siis. Siinä sai vähän se aikaa grindata ja pörrätä. Vaan nyt, kun tässä on 5 minuuttia oikeastaan löpysty turhan päivästä periaatteessa, niin eikä siinä ruvetaan jatkamaan matkaa ja vissinkin käymä ensin täällä tutustumassa. Täällä joku Jannu pööpöilee. Mitä nää teet? Oi, morjesta.
No, don't! It's deep down great past here. Mitä? It's dangerous to go alone. Please don't go. No siis sinne meidän pitäisi kyllä lähteä siitä eteenpäin, koska ainut reitti sinne mihin Sephirot lähti, niin kulkee tuosta, joten I'm still going. Damn, I was just being nice. What the? Who are those people over there? Looks trouble. Ketä sillä nyt mukaan? Huh? Sehän on Elaine. There they are, hurry! Yes, ma'am! Hei? Mitä täällä oikein tapahtuu? Oh well. Cloud, please, I won't let you go any further. Jaa, no, sä et... what's down there? It's a secret! Vai se on salaisuus? Secret to all? It's it really doesn't matter, but you really good guts doing my boss like that. No siis, te tulitte meitä vastaan. You mean boss? Ah, Cheng. That wasn't us. Sephirot did it. Niin ei me siis Chengiin, me ei koskettukaan. Me yritettiin oikeastaan auttaa tyyppiä, mutta... Mä en tiedä. Pois lähtiessä sieltä Temple of the Ancientista sitä ei enää näkynyt, joten ei mitään hajua. No! Don't think you can fool me, liar. Siis, no, ihan oikeesti, rehellisesti puhun, että... I'm not lying. It was Sephirot. Niin. Ei mulla ole sellaista miekkaa. Don't try to act innocent. I'll never forgive it. Oh man. Eikö se nyt ihan oikeesti? Tosissa. Looks like talking alone won't cut it. You're going to have to feel some pain. Mind me. Just you and me. Onko se nyt ihan tosissa? No, I can handle him. There's no way he can avoid my punch. What? Yeah. Dodge that punch. Joo. No niin. No sinne meni. Justiisa. No, huti meni. No, joo, okei. Helkkari. Ongelmat ei ikinä tunnu loppuvaa sinrelaisten kanssa. Etenkään turksi. What the? They sure were weak for sinras. No joo. Suhteellisen heikkoa kamaa. No ei se mitään. Niin tosiaan meillä jäi juttu kesken. Sorry, I just took off a while ago. It looked like there was going to be trouble. Anyhow, you'll need a snowboard to get down that hill. Want me to teach you how to ride one? Yeah, maybe you should. No, not interested. Ei tarvitse opettaa. All right, big head, but don't blame me if you get hurt. Sitten otetaan ja lasketaan uudestaan. Ja meillähän tosiaan, niin kuin tiedetään, ei ainakaan pitäisi olla. Joo, ei meillä ole mitään lumilauttaa, mutta kokeillaan vähän sen kysellä pitkin pitää. Ja jos jollakin olisi antaa lumilauta lainaa. Ja te jäätte sinne niinku passiin. No ei kai siinä. Käykää muuten ihmisen kahtoon, tuolla on hyviä tavaroita. Hirveästi kaikkia uusia asseita. Siellä saattaa teillekin löytyä jotakin. En tiedä. Käykää huvikseen vaikka kahtoon. Alright, minnekäs me tultiin? Jonkun tyypin lanihuoneeseen ihan selvästi. No, jos ei haittaa, niin mä vähän täällä pööpöilen. Oh, ja käy viemässä sulta juomapullon sängyn vierestä. Turboiter, thank you very much. Tuolla ei oo mitään. Ainakaan itse en ole koskaan löytänyt, vaikka action-nappia hakannut joka helekkarin kohtaan ja nurkassa, niin ei täältä tunnu mitään löytyä. Tosiaan, jos joku sieltä nyt sitten jotain tavaraa vastaavaa, jonka voi ottaa mukaan löytää, niin kerrohan ihmeessä meikäläisellekin, mutta vähän epäilen, että... Jaa. Mitä? Oi. Pysähy siihen. Joo, hyvä. En saa säikytellä. Meinasin, että menee tuonne melko pitkälle, mutta ei onneksi mennytkään. Juttu, en tiedä jääkö keskeen, whatever, terve huoli. Siellä korjattiin muuten vissiin savupiippua, joo? Täällä näyttäisi olevan lumilauta. Terve. What? I got hurt on my snowboard and now I can't go out for a while. Hey, I'll give you my snowboard. No se kävi helposti. Siis pitäisikö nyt kysyä äiskällä vaikka lupaa ensin? Tell me when you get good at it. Okei. Okay. Received key item snowboard. No okei. Okay. Tota niin... teach me too, okei? Okay? En tiedä onko sisko vai mitä, missä äippeliä ne on, mutta tuskin ne nyt suuttuu. Minä palautan tai jos menee rikki, niin on noita gilee. Ostetaan sitten uusi, jos menee rikki. Tämä näyttäisi olevan joku...
majatalon tapainen. En ole ihan varma. Saataan kyllä kahtua ihan täysin väärinkin. Terve. It's nearly impossible to reach the northern limits without a map. If you're thinking about going to the northern limits, you better take a map on the wall. Map on the wall? No, missä oli kartta? Onks sä mennäksä, että se on... Oh, anteeksi. Tämä kartta tässä. Tämä. Look at the map. No katsotaan aluksi. Okei, iso alue. Joo. Jos vaikka ja mitä, ja vissi annettiin lupa, että took the map, niin otetaan sitten. Take the map. Receive a key item... joku. Ja täällä on myöskin putelleja. Hero drink! Yes, nyt se löytyy. Ja vaikka shine. Hero drink. Erittäin mukava tuju, pamaus, juotavaa tuossa pullossa. On tietty hetki pelissä, jos meinaa ottaa yhden vaikeimmista pomoista ja mennä sille päätä aukoon ja huutaa sen nenäisen, että you're no match for me! Niin sitten pitää olla tommonen hero drinkki. Mielellään vaikka kaksikin mukana, mutta pitää sitä vielä pohtia tarkemmin ja palata sitten asiaan, jos päättää tuota niin taisteluun ryhtyä. Okei, käymme katsomaan mitä täällä on. Joo, ihan jeesolonen paikka. Hei, onko tässäkin joku tuota niin... tiski, jossa jotakin myytäs ehkä. Ei varmaankaan. Tästä mun pitää olla tyyliin tässä. Ei mitään tapaa. Haloo? Oo, ei sitten. Mä menen yläkertamurins. Koska täällä saattaa olla jotakin. Ja niinhän täällä näyttäisi olevan. Täällä on Exposition. Okei, okay, kiitoksia jotenkin very much. Siinä taas olla kaikki. Okei. Okay. Ja sitten... kellariin. Hei, vaihtui kokonaan teemamusiikki. What's going on? Terve. Hello ladies. Welcome! You look like a strong one! Kyllä, kun punttisalilla on tullut pyörittyä ja ei pelkästään siellä. If you want, I could lend you one ear. Miksi mä haluaisin sulta korvan tai jotakin? No okei, okay, yeah. Niin, mitäs sä niinku teet? I got bored listening to his stories. Kenen tarinoita? Kuka täällä nyt tarinoi? Terve. No, ei sitten. Am I boring you? No, ei nyt vielä. Huh? No, anta pahaa jatkaa täällä... kaatamista, mitä ikinä tekivätkin. Tarinan kerrontaa. No niin, mutta takas ulos leikkiin. Täällä vissi ei... Joo, täällä tuskin enää mitään muuta on. Okei. Okay. Elikkä meillä on kartta, meillä on lumilauta. Vissiinkin nyt... Tuolla. Täälläkin käytiin. Sitten tuolla on asekauppa. Tuollakin käytiin. Ja vissiinkin nyt jokaisessa huoneessa, missä on, niin talossa käyty. On varmaankin. No niin, mutta lähdetäänpä testaa. Sorry, I just took off. Joo. Allow... Anyhow. Joo, ei tarvitse kyllä tiedetä. Alright, big head. No niin, nyt sä päästät... Be careful! Joo, nyt sä päästät läpi. Ja eikä sinä kokeilla vaan se lumilautailua. Ja... sen suuremmin tuota niin spoilailematta, että minne tuota niin meikäläinen on menossa, niin... tarkoitus on täällä lasketella ensin tällä lumilaudalla tiettyyn pisteeseen asti, että tulee risteys. Ja ensimmäisen risteyksen jälkeen, tai ensimmäiseen risteykseen meikäläinen kääntyy oikealle ja sitten vasemmalle. Ja toivottavasti tuota niin menee ihan ensimmäisellä kierroksella. Tänne voi tulla myöhemminkin tekemään erilaista tuota niin haasteita. Se lähti ja pitkälle. Haasteita tuota niin lumilautailun kanssa. Palakintoja yrittäessä ja ihtelee, mutta se ei ole niin justiinsa meikäläiselle sillä lailla mitään hirveän pakollista. Ne palakinnotkaan ei aina läheskään ole sellaisia uskomattoman hyviä, että niiden takia kannattaisi tänne tulla hirveästi laskettelle lumilautaille. Onhan tämä ihan mahtava minipeli, siitä ei pääse yhtään minnekään, mutta siltikin tuota niin kunhan nyt pääsee sinne päämäärään, minne ihte on tässä aluksi menossa.
Niin se riittää meikäläiselle. Että ei sillä lailla väliä kuinka monta puuta estettä, mitä ikinä nyt no, vastaan tuleekaan, niin tulee kaadettua, koska ei vaikuta siihen mitenkään. Ja hetkinen, missähän se ensimmäinen risteys tulee? Tietää hyvin, se ajoi vähän sen ruveta tällä laudalla hiastamaan, niin ei mene ohite. Ei vaan mennä nyt yhtäkkiä muistaa, että missä se on. Ei se ainakaan vielä tässä ole. Joo, ei se vielä tässä ole. Tässä on vielä pitkä matka. Ja joitakin esteitä pystyisi tuota niin väistelee sillä tavalla, että tällä hyppelee tällä Cloudilla ja tällä laudan avulla, mutta ei läheskään aina. No niin, nyt tossuu tuohon ainakin. Joo, no, ei se mitään, että pitää sitten katsoa, jos jossain vaiheessa tuota niin muistuu mieleen, onko täällä lumilautailun minitehtävässä tässä joku eeppinen palakinto, jonka itse haluaisi. Mutta ei nyt ainakaan, se kuusi tuli kyllä niin eteen. Ei ainakaan nyt ihan heti pitäisi olla. Ja siis kuka laittaa lasketteluradalle, siis niinku lumilautailu tänne radalle näitä perhanan kuusia? Onko tää niinku joku joku astetta huonompi laskettelupaikka, kun laitetaan jos jotakin tuonne ette, että varmasti porukka tulee käsipaketissa kotiin talvilomalta. No, ei se on niin justiis. Hetkinen, nyt ollaan muuten lähellä ensimmäistä risteystä. Joo. Okei, se pitäisi olla semmonen hyppyri. Tai sen hyppyri kohtakaan on. Hetkinen, eikö se ole tässä? Joo, tässä. Eli ensimmäisestä oikealle ja seuraavasta sitten vasemmalle. Toivottavasti muistan tämänkin asian oikein, ettei tarvi uudestaan ruveta tuota niin laskettelee ottaa latausta tuolta quicksaveä tai vastaavaa. Että menisi mielellään osoitteeseen, oikea osoitteeseen heti ensimmäisellä kierroksella. No, mutta sen näkee sitten kohta. Ja niin justiinsa. Ja siihenkin vielä osuu, joo. Varmasti tämä olisi vähän se helpompi, jos tuota, niin saisi tuon gamepadin tuo analogin toimimaan vähän paremmin, mitä se nyt ei tosiaankaan hyvin toimi. Ja tästä asemalle mene, kiitos, kiitos. Se ei hirveän hyvin tällä hetkellä toimi, mutta tuota, niin ei se mitään, kyllä tämä menee näillä nuolinäppäimilläkin. Ja ainakin tämä kierros nyt aluksi. Ja kyllä tämä näyttää aika tutulta, oli nuo kristallit, mitä ikinä ovatkaan täällä hehkuu. Tämmönen astetta erilaisemman näköisemmät maisemat, kun tulee noita sateenkaaren värejä täällä luolassa. Niin kyllä tämä näyttää sillä tavalla tutummalta, että tänne pitikin mennä. Joten toistaiseksi näyttää ihan hyvältä, mutta katsotaanpa, ollaanko me nyt sitten lumimyrskyn keskelle laskeuduttu. Please, pretty please. Semmonen avaratila. Yes, täällä on tämä just. Yes, kuusi. Justiin tänne meikäläinen haluski. Oi, jätkät, ootteko te kunnossa? Guess we're still in one piece. Joo, kyllä se tästä. Everyone all right? I can't be doing this, damn! Yeah, I'm all right. So, where did we land? We've jumped pretty far. We should check it on the map. Press square button. No, minäpä painan neljät. It sure is cold. We'll freeze if we stay here any longer. Okei, katsotaanpa. Tuskin tässä kartassa nyt suuremmin mitään näkee, että mihin sitä ollaan tultu. Mutta jos tuossa keskellä alhaalla on se, mistä lähdettiin, niin mehän ollaan käännytty yhden kerran oikealle ja sitten jatkettiin vasemmalle. Eli ollaan tuossa. Tuossa näkyy nuo kaksi metsäaluetta ja siitä oikeanpuolemmaisesta metsäalueesta, kun kahtoo vähän ylemmäs, näkyy yksi yksinäinen kuusi, niin me ollaan siinä. Ja pyritään tästä lähtemään pohjoiseen, pohjoista kohti. Eikö se? Jostakin pitäis päästä eteenpäin. Täältä, okei. Okay. Ei se tuo. Oliko se tuo?
Ah, taistelu, alright then. Voi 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 voi, ketä täällä on jaatu tunnekasta poppoota, palataan kohta takaisin asiaan. Oo, oh, Odin level up, hienoa, hieno homma. Nyt Oriniakin pystyy vissinkin kaksi kertaa käyttäen per taistelu, eiks olekin? Joo, kaksi tähteä, hienoa, hienoa. Maki homma. Mitäs me ollaan? Tuossa oli vissiinkin tuo yksi jäätikkö, mutta... koko ajan pitäisi niinku mielellään itse suunnata tuonne pohjoiseen, mutta... Täältäkään nyt ei näytä sinne pääsevä. Mistä kautta? Nyt on harmi kyllä pitää myöntää, että on vähän hukas. Ja uusia vihollisia tuli. Jotakin ihme jääliskoja. I don't know. Oh my goodness! Cloudy pisti. 1800. Aika boss. Ja Cloudy vei niinku tämän koko kierros. Eikä Jane, anna palaa vaan. Virtaa riittää, niin antaa mennä. Ja Elemental level appikin tuli. No niin, no niin. Minkä näköinen se sitten? Materia Vincent ja... kaksi tähteä. Mitähän tuo nyt tekee? Tekeekö tuo suuremmin mitään? Ei ainakaan muista. No, mutta joo. Mennäänpä vielä kerran takaisin. Ja... kunhan aina löytää takaisin tuohon... mikä se nyt on? No siis tuohon puun tykö. Tähän kuusen tykö. Niin sitten ei oo mitään ongelmaa, koska tästä voi aina lähteä uudestaan yrittää suunnistaa, mutta joo, eikä siinä. Yritetään vielä kerran uudestaan lähteä tosiaan suunnistaa. Ja mennäänpä nyt niin pitkälle tänne, kun pääsee. Ah, jee, jee, nyt muistaa, mitä pitää tehdä. Aivan, okei, niin joo, ihan oikea suunta on nyt. Joo, äsken oli, silloin kun tänne päin lähdin juoksemaan, niin silloin en muistanut. Mutta nyt muistaa, että on menossa oikea suunta. Joo, no worries, no hätä. Ja pitäisi löytyä kohta semmonen alue, missä on paljon risteyksiä, mihin lähtee. Joo, justiin tämä. Ja täällä nähtävästi tulee taistelu. Ja mitäs täällä on? Hetkinen, no nämä on nähtykin, mutta ei niitä kuin kaksi, niitä sä nyt ei kauaa nokka tuhise. Justi sanoi. Melkein sidilläkin tulossa level up. Hieno homma, hieno homma. Niin täällä on hirveästi tullut eksyttyä useampaan otteeseen täällä tuota niin vuoristossa, niin se nyt muistaa vihdoin ja viimein, minne pitää mennä, jos tahtoo. Mä nyt tiedän, onko tää nyt sivutehtävä. No kyllä kai tää vähän sivutehtävä on. No kuitenkin, sanotaan nyt sen verran, että uutta summonia metsästän. Ja se on vaan yksi ainut tapa, miten se summonin voi saada. Ja ensimmäinen osuus on tosiaan tuo laskettelu, että pitää löytää tuone... mikä tuo nyt oli? No, sinne kuusen tykö, minne me laskeuduttiin, ja lauta meni, mihin meni. Sen jälkeen oli tosiaan tuo oikealle lähteminen, juokseminen, tuo äskeinen risteys. Ja nyt kun tullaan tänne, niin huomaa, että täällä on jonkinlaista höyryä tuota, niin täällä lumimyrskyn keskellä. Niin mikä tää höyry on, niin Cloudy sanoi, että this is the only place not frozen. Touch it. Okei, touch it. Koska tämä on kuuma lähde. Hot spring. Ja nyt tosiaan, kun kuumaa lähdettä kävi koskemassa, niin vähäksi aikaa saa odottaa, mutta kuitenkin aktivoitu seuraava osa tätä sivutehtävää. Joo, no sanotaan nyt, että sivutehtävä. Mutta seuraavana pitäisikin tulla se, jonka kanssa on heti, kun tämä taistelu saadaan ohi, päästään täältä voittajana eteenpäin, niin palataan sitten takaisin asiaan. Ja nämäkin taidettiin jo nähdä, mutta Cloudy päättää ne mahdollisesti tappaa yhdellä kierroksella. Joo, kyllä. Ei, nyt pääsi Sidi yhden kerran hyökkään. No ei se mitään. Kuree kolme. Oho, sulla on melkoinen taika siellä takataskussa. Mutta se ei sua pelasta. Jaa, hyvä Vinski. Niin, seuraavana tuleekin... oo, Sidille level up. Mutta tuota niin alue, joka on tuottanut... silloin polvenkorkuisena asti
En tiedä, muista mikä pelikerta, mikä kierros. Mutta silloin kun tästä sivutehtävästä oppi, niin tää seuraava alue tuotti hirveästi ongelmia. Ja nyt niin kun tietää, mitä tässä tapahtuu, niin ei tää niin hirveästi ongelmia nyt tuota. Snow, as far as you can see, better watch where I walk. Kyllä. Ja meille annettiin tieviittoja, muutama kappale. Landmark, and start walking, place landmark by pushing OK button. Ja pyritään menemään koko ajan pohjoiseen. Elikkä näin. Ja nyt te huomaa, että kamera kääntyy tuossa myrskyn aikana. Cloudilla menee vähän se suuntavasto sekaisin, mutta nyt landmarkkien ansiosta ollaan suurin piirtein samaan suuntaan kulkemassa. Elikkä nyt pitääkin vähän sen kahtua rauhallisemmin. Joo, nyt ollaan täällä. Hetkinen, täällä oli muistaakseni jotakin. Joo, täällä on jotakin. Aivan, täällä on... Mikä täällä on? Materia. All materia. Jälleen kerran. Nyt niitä on taas yksi lisse. Mutta täällä nyt ei ole tallennuspaikkaa tai mitään muutakaan. Täällä oli vaan resunen teltta ja siellä joku urusteinen kattila. Ja all materia. Mutta nyt on ainakin nekin hoidettu ja haettu... all materia haettu tuolta taskuun. Ja... Joo, näin se oli. Tuo pikkusen luolan tuo... takaosa, niin se osoittaa suoraan tänne pohjoissa, eli tämä suunta. Eiks olekin? Pitäis olla. Joo, tänne päin. Ja... vielä ehti tulla yksi taistelu. God damn. Hei, uusi tyyppi. Alright. Preemptive, meillä. Oh my goodness. 3600 olet tuolla miekalla, like a boss. Mitä helkkaria? Aivan älytön damage. Cloudy. Ole se sellainen äijä kyllä joskus, että... No, nyt me tajutaan olla perillä. Onko? Kyllä, tänne justiin piti tulla. Täällä on... erään ihmisen tämmönen kämppä. Ja ihan mukava heppu. Now this is a surprise. Morjesta. Haittaako, että tultiin tällain varoittamatta? How many years has it been since I last saw anyone here? Oh, excuse me, my name is Holzhoff. I've lived here for 20 years now. You mind listening to stories of a lonely climber? Sä oot niinku vuorikiipeilijä vissinkin. No kerro pois. Why don't we go to the next room and sit down? Okei, mennäänpä istumaan. You ever heard about those who challenged the cliff? En ole, no. Huh. There's an old legend that says something fell from the sky here a long time ago. That's what's supposed to have pushed the land up and formed these cliffs. 13 years ago, Jamski and I took this cliff on to see what was on the other side. But we weren't prepared for it. We did expect the temperature to be low, but... On that cliff, there always a bit cold wind. Cold air lovers, your body temperature. Joo. Jamski was below me. He cut his own rope. And I didn't even notice. Herran aika. Ever since then I've settled here to continue to challenge the cliff and provide warning and shelter to my fellow climbers. If you're going to climb the cliff, there's two precautions you'll need to take. First, check your route. It's hard to find because of all the snow. Aivan, eli ensin varmistaa, ja vaikka vielä sen jälkeen varmistaa, että mihin suuntaan on menossa. Check the road, okei. Okay. Push 4 repeatedly raise your body temperature. Okei, okay, eli semmoista pientä jumppaa, jos meinaa tulla kylmä. Second, once you get to ledge, make sure you warm yourselves up. Aivan. Understand? Sir, yes sir! You must use a lot of energy getting up here. No kyllä tuo aikamoinen reissu oli. Better get some rest before you head out. Joo, hei, kiitoksia. Antaa meidän yöpyä täällä ilmoitteeksi. No, hyvä on. Joo, en tiedä. Mistä tuo on jäänyt? Miksi se on jäänyt? Ei voi sanoa varmaan itsekään. Mutta ei.
tuota ei tarvitse käyttää. Oi. Joo, okei. No niin, sä... Rest a little... No thanks. Don't overdo it! Joo, en. Mutta nyt tuota niin päästiin levähtämään hetkeksi ja... riittääkö meillä aikaa? Kyllä kai meillä sen verta riittää. Pistetään vähän pidempi video, koska tässä ei enää kauaa mene, että saa ihan sivutehtävä hoidettu. You know, I've been thinking! What is it? In a place like this makes you realize how awesome nature is. But if anyone ever told me to live here, I'd tell them, you know. I tell you one thing though. If I did have a live here, I'd change things around and make it better. I guess the total opposite of this would be Midgar. When you think of it that way, Shinra don't seem so bad. Huh? What the hell am I saying? To Shinra, not bad. Well, security roll, you come up later. Tota niin, otapa parit ihan rennosti. Kyllä se vielä nukkumassa tuolla hetki, eiköhän se Heisenhoff, mikä olikaan, niin anna levähtää. Ja eihän täällä pakkasessa tarvi viruilla, mutta käymme kahtoon löydettäisikö me tosiaan se sivutehtävään tuota niin päätös tässä vaiheessa. Ja sitten pitäisi lähteä, hetkinen, tuota niin, muistaakseni tänne suuntaan, toivotaan parasta, pelätään pahinta, pistetään muutama maamerkki ainakin toistaiseksi, koska täällä pitäisi edelleen sama temppu olla, joo justi näin, että kääntyy. Kääntyy kamera pikkasen ja kyllä tätä on aika helppo seurata tätä reittiä kuitenkin. Täh, jokohan me ollaan oikeassa paikassa ehkä. Toivottavasti. Come on. Ollaanko me luolassa? Ei, mutta me ollaan jossakin... jäätiköllä. Joo, nyt tulee seuraava alue. Yes. Aivan. Ihan pikkasen matkaa vielä. Ja taisteluitakin vielä, joo. Aamut alkaa mennä aika tiukille. Ja siellä on vielä uusi vihollinenkin. Nyt on kiire murhata nämä jäätikkö, heinäsirkat, kaikki pois. Go away! Kure kolme. Se ei sinua pelasta. No, ehkä vähän sen, mutta ei tuo jälkeen. Hyvä Vinski. Ja sitten mennään juoksujalkaa. Come on. Joo. Pitäis löytää... vähän semmonen... No isompi kartta, missä on sitten selvästi luolan suu. Tämä justi, yes. Täällä pitäis olla... Nyt ollaan niin lähellä. Joo, hyvin tämä saa mahtumaan. Ei tarvi jättää cliffhangeria tähän vaiheeseen. Koska tuolla on kylmä roikkua, mutta pidemmittä puhetta. Jutellaanpa hänelle. Ew, you got a lot of nerve trying to touch me with the same dirty hands they touched to fill the hot spring. I'll never forgive you. Slap in the face. Ja tämä on semmonen cold-hearted bitch. Ja ehkä tässä vaiheessa Cloudilla tulee cold bread. Tarpeeseen tuo. Mikä sormus nyt olikaan, joka... imaasee kaikki jäähyökkäykset ja ottaa itselle energiaa niistä. Koska muistaakseni kaikki tämä hyökkäykset on jääpohoja siihen. Ja täällä on boost jumpi oottamassa ja varmaan taitaa tämä boost jumpi riittää tuhoamaan tämän muijan. Katsotaan, come on. Do it, Sid. Finish her off. Yes. Se oli kyllä niin helppo pomotaistelu. Sivupomo, mutta siis yleensäkin. 500 expaa. Beautiful. Ja AP-ta 42. Se on ihan hyvä. Ihan hyvä. Huono määrä giliä, mutta mikä on erittäin hyvä, niin on tuo, minkä se puottaa. Check this out. Alexander materia. Wow, yksi hienoja summoneita myöskin. Ai että. Kenellekään tuo Alexanderin laittas. Jep, sitä ei tarvi miettiä toista kertaa. Vaihdetaan look plus 10 kohdalle Alexander.
Mahtava. Ja Aleksandria ruvetaan testaamaan ensi kerralla. Tämmönen cliffhangeri on nyt laitettava, kyllä. Pysykää kanavalla, niin ensi kerralla otetaan tuota niin alakulämmittelynä tuolla ulos pakkaseen tosiaan taistelu, jossa näytetään Aleksander uusi summoni. Ja sitten ruvetaankin sen jälkeen kapuamaan pitkin vuoristoa tuonne kylmille maisemille ja kahtoa, minne helekkari tänne Sephiroth on mukaan hiihtänyt. Tai onko se edes hiihtänyt, onko se vaan niinku lasketellut lumilautailuun niinku mekin. No, mutta mennään sitä kysymään sitten ensi kerralla. Ja tältä erää, Remo kiittää ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.